Tervetuloa hakemaan näyttelyaikaa Helsingin taiteilijaseuran gallerioista. Kaikkiin Helsingin taiteilijaseuran pysyviin näyttelytiloihin järjestetään vuosittain avoin valtakunnallinen ja kansainvälinen haku. Kompakti Galleria Katariina soveltuu erinomaisesti yksityisnäyttelyille, kun taas H-gallerian avara salikokonaisuus sopii luontevasti ryhmänäyttelyille. H-gallerian pimennettävät tilat mahdollistavat myös video- ja valotaiteen esittämisen. Avoimella haulla kutsutaan niin yksittäisiä taiteilijoita kuin taiteilijaryhmiä ja järjestöjä tarjoamaan ajankohtaisia, uusia ja nykytaiteeseen keskittyviä näyttelyehdotuksia. Näyttelyvalinnat tekevät Helsingin taiteilijaseuran näyttelytoimikunnat. Näyttelyjakson pituus on 4 viikkoa. Galleriavuokraa sisältyy valvonta, tilan siivous sekä tiedotus ja markkinointi. Taiteilija vastaa teosten kuljetuksesta, näyttelyn ripustamisesta ja purkamisesta, vakuutuksista ja avajaistarjoiluista. Jäsentaiteilijoille myönnetään näyttelyvuokrasta alennus. Helsingin taiteilijaseura rohkaisee taiteilijoita ehdottamaan näyttelynsä yhteyteen oheisohjelmaa. Lisätietoja näyttelyajan hakemisesta saat osoitteesta helsingintaiteilijaseura.fi.